niin, tervetuloa U-studioon ja nyt on käsittelyssä melko harvinainen aihe, Petteri, ja Teemu Selänne on harvinaisen kuivan kauden keskellä, että 11 pelissä tullut yksi syöttöpiste ja päävalmentaja Bruce Boudreau jo antoi vähän joukkueelle viestiä, että alempienkin ketjujen olisi syytä osallistua maalintekotalkoisiin, niin miten näet tilanteen, että onko tässä jonkunlaista syytä huoleen jopa Selänteen osalta? No joo, yksi huoli tässä on, mutta mä teen samoin sen nyt heti ihan selväksi, että tässä ei aleta spekuloida sillä, eikä hakemaan otsikoita, eikä dramatiikkaa, että kuuluuko Teemu Selänne olympiajoukkueeseen vai ei, koska on ihan selvää, että hän siihen kuuluu. Teemu Selänne on ehkä kaikkien aikojen maailman paras maajoukkuepelaaja. Kukaan muu ei ole pelannut omassa maajoukkuessaan aina niin hyvin kuin Teemu Selänne. Olympiahistorian kaikkein on paras pistemies. Kyllä. Ja Teemu Selänne on edellisen kerran ollut heikko maajoukkuessa maailmankapissa 2004. Et se oli ihan käsittämätön suoritus Summasen joukkueelta, että ilman terävimmillään ollutta Saku Koivua, Teemu Selännettä ja Jere Lehtistä, niin ykköskenttä oli ihan romuna ja silti joukkue nappasi sieltä hopeita. Sen takia mä arvostan sitä kakkosia tosi paljon, mutta niin mä aloitin siitä, että Selänne kuuluu olympiajoukkueeseen, mutta se harmi, kun kysyt, pitääkö jostain olla huolissaan, on se, että mä niin mielelläni näkisin vielä Selänteen voimissaan siellä osana leijonajoukkuetta, että päästäisiin niin oikein mittaamaan, että missä Suomi tällä hetkellä menee. Että se on kiistatta iso puuttuva palanen Westerlundilta, jos Selänne ei ole kauhean kovassa lyönnissä, mutta toisaalta mä uskon, että Teemu Selänteen osalta tämä olympia, voisiko sitä sanoa paussiksi suhteessa NHL, niin tulee tekemään todella hyvää, että uusi ympäristö pääsee inspiroitumaan vielä tuttujen jätkien kanssa ja olympialaisissa. Että toivotaan parasta, mutta tietyllä lailla suomalaisen jääkiekkoilun kannalta pelätään pahinta. No siinä on kyllä samaa mieltä, että Selänne kuuluu ehdottomasti papereihin maalinteko erityisominaisuuksilla ja muuta, mutta tavallaan jos tämmöinen kuivakausi jatkuu ja Westerlundin osasto on painottanut sitä, että kuumimmat pelaajat valitaan, mutta jos ajatellaan tällainen hypoteettisesti, onko Erkan ikään kuin pakkokin valita Teemu Selänne, että vältetään niin kuin se valtava mediakohu, mikä siitä aiheuttaa, koska muistaa, että pelkästään Jussi Jokiseltakin saatiin maa sekaisin. Tämä on hyvä kysymys. Kyllä mä vastaan, että Westerlundin on pakko valita, mutta Westerlund on siitä onnellisessa tilassa, että Teemu Selänne on kuitenkin tällä hetkellä edelleen niin hyvä pelaaja, että se on aina perusteltavissa, että Teemu nyt otetaan sinne mukaan, että Westerlund ei joudu kohtaamaan sitä ongelmaa, että hän ottaisi sinne niin sanotusti kehäraakin vanhoilla näytöillä, että vaikka Westerlund sanoo, että viimeiset näytöt ratkaisee, niin tämän linjauksen ulkopuolella on tasan tarkkaan vain ja ainoastaan yksi pelaaja, ja se on Teemu Selänne. No kun yksimielisiä tässä ollaan, että Selänne olympiajoukkueeseen menee, niin minkälaisten pelaajan kanssa luulet, että Selänteestä saataisiin se paras irti Sotsissa sitten? Et sekin on mielenkiintoista. Onko Saku edelleen siinä ruokkimassa vai miten näkisit? No jotenkin nyt tietysti tämä on vähän tämmöistä fanispekulaatiota, että on helppo tehdä täällä ulkopuolella näitä kokoonpanoja, mutta jotenkin mä näkisin, että kyllä Selänne täytyy edelleen sijoittaa sinne ykkös- tai kakkoskenttään, no ehkä kakkoskenttään. Ja Saku Koivu alkaa profiililtaan olla semmoinen neloskentän puolustava sentteri, että ehkä tämä parivaljakko pitää erottaa Sotsissa, mutta että se ei ole onneksi meidän murheemme miettiä, eikä edes etuoikeutemme, vaan sitä miettii Erkka Westerlund, valmentaja esikuntinen siellä. Mutta tämmöinen niin kuin nyt mutulla heittäisin, että kenties siellä voisi olla jo vähän nuorempikin sentteri ja sitten siinä Teemu saisi maalihanansa auki siinä oikealla laidalla, niin se voisi olla se kuva. Ja on se käsittämätöntä, että aina ennen olympialaisia. Viimeksi Vancouverissa leukamurto ja nyt katkesi hampaita, mutta annetaan sillä nyt olla tältä erää ja tervetuloa taas U-studion mukaan seuraaviin jaksoihin. Tämä tältä erää. Kiitos.